podcastini Elämää tämän päivän jälkeen 8. jaksoa. Ja taas olin menossa sytostaatihoitoon. Tällä kertaa jo 4. kerta samalla suunnitelmalla 3 viikon välein. Tuttua reittiä ja tuttu paikka. En oikeastaan halunnut tietää matkasta enkä paikasta mitään sen enempää. Ja silti tunsin jälleen valtavaa kiitollisuutta siitä, että sain käydä Helsingin syöpäklinikalla ja minusta pidettiin huolta. Minulle etsittiin aina parhaat mahdolliset hoitovaihtoehdot. Se oli taas yksi paradoksi. Se, mitä en todellakaan olisi halunnut, oli juuri se, mikä oli minulle tärkeintä juuri siinä hetkessä ja myös tulevaisuudessa. En ajatellut jatkuvasti koko prosessia. Siinä hetkessä piti vain luottaa lääkäreihin ja tehdä täsmälleen niin kuin he sanoivat. Siinä olin ollut todella hyvä ja seurannut ohjeita perfektionistin tarkkuudella. 4. sytostaatihoitokerralla oksaliplattiinin annosta oli pienennetty, koska sivuvaikutukset olivat olleet niin voimakkaita ja pitkäkestoisia. Lääkäri kertoi, että olin saanut 3 ensimmäisenä kertana maksimiannoksen, joten sitä voitin nyt huoletta vähentää ilman, että se vaikuttaisi hoitosuunnitelmani tai sen tuloksiin. Noin 3 tunnin tiputus sujui tuttuun tapaan lämpöpussien välissä. Hoiton aikana ei yleensä tapahtunut mitään erityistä. Kuuntelin musiikkia, selailin nettiä, torkuin, katselin ympärilleni ja odotin ajan kuluvan. Kaikenlaisia outoja tuntemuksia tuli aina heti hoiton jälkeen, kun aloin liikkua. Viime kerroilla olin ollut tarkkailussa vielä noin 15 minuuttia ennen kuin sain lähteä kävelemään. Juuri niin, kävellen ja rauhassa. Onneksi nämä kerrat olivat menneet hyvin. Kotona ensimmäiset päivät toistuivat täsmälleen kuten aiemmin. Muutama päivä valtavaa väsymystä ja jatkuvaa unta, käsien kylmäherkkyyttä ja täysin katonut ruokahalu. Tietenkin olisi ollut erikoista, jos en olisi tuntenut mitään, sillä kyseessä oli todella vahvat lääkkeet. Todellisuudessa ymmärsin sen vasta myöhemmin, kuinka huonovointinen silloin olin. Siinä hetkessä keskityin pitämään mielialani positiivisena. Ajattelin vain, että jos olen väsynyt, niin nukun. Ei siihen tarvinnut erikseen kuluttaa energiaa. Onneksi ennen kapesitabiinitablettien ottamista piti syötä, joten täysin ilman ruokaoleminen ei tullut kysymykseen. Piti vain löytää jotain, mitä olisi mahdollisimman helppo syötä. Keksin lasten valmiit puurot aamupalaksi. Sopiva annoskoko ja aivan sietettävä maku, kun lisäsi hieman suolaa. Ja tietenkin oli helppo lämmittää, jos ei jaksanut tehdä mitään. Kaiken kaikkiaan lääkärien mielestä olin sietänyt hoitoa todella hyvin. Minun mielestäni myös. Viimeiset puoli vuotta elämäni oli ollut kuin ajelu vuoristoratalla. Olin aikaisemmin kerran elämässäni Kanadassa kokeillut sellaista vuoristoratalaitetta ja päättänyt jo silloin, etten koskaan enää menisi siihen. Nyt kuitenkin olin taas hieman turvattomalta tuntuvassa vaunussa, jota en voinut itse ohjata. Silti ajattelin, että vaikka en voi hallita koko prosessia, pystyin ohjaamaan omia ajatuksiani ja tunteitani ja päättämään, millainen lopputulos olisi sellainen, johon itse voisin olla tyytyväinen. Uuden viikon keskiviikkona
Kävin maksakirurgin ja leikkauksen koordinaattorin vastaanotolla. Alkuperäisiin suunnitelmiin oli tullut muutoksia. Tulossa oli vielä 2 sytostaatihoitoa ja niiden jälkeen 6 viikon lääketauko. Sen jälkeen edessä oli melko laaja maksaleikkaus. Toisaalta ajatus oli pelottava, mutta toisaalta odotin jo, että se olisi mahdollista toteuttaa. Oli pieni mahdollisuus, että tämän leikkauksen myötä menettäisin kyllä suuremman osan maksastani, mutta samalla myös koko syövän. Oli vaikea ottaa kantaa, kun ei voinut tietää, mikä miljoonista ajatuksista olisi se oikea. Yritin kuunnella omaa sisintäni, joka ei ollut paljon pettänyt minua tähän mennessä. Olin varma, että leikkaus oli ainoa oikea ratkaisu, koska intuitio vahvisti sen minulle niin voimakkaasti. Tietenkin ennen leikkausta arvioitan aina kaikki mahdolliset riskitekijät, mutta suhtautuin asioihin positiivisesti ja tiesin, että kaikki menisi hyvin, kuten ensimmäisen leikkauksen kohdalla. Lääkäritkin olivat sitä mieltä, että olin toipunut suolistoleikkauksesta erittäin nopeasti ja hyvin. Terveyteni oli itse asiassa oikein hyvä, huolimatta pienistä sytostaatteista johtuvista poikkeamista. Kaikki, mitä minulle oli tapahtunut viimeisen 6 kuukauden aikana, oli toisaalta ollut melkoinen koettelemus, mutta toisaalta niin moni asia oli edennyt hyvin järjestelmällisesti ja jokaisessa vaiheessa oli ollut jotain positiivista. Jo se, että tämä salakavalasti kehittynyt syöpä ylipäätään löydettiin. Sitten se, että pääsin yhteen Suomen parhaista sairaaloista leikkauksen, jossa kaikki sujui viimeistä yksityiskohtaa myöten erinomaisesti. Olin sivuvaikutuksista huolimatta sietänyt sytostaatihoitoa hyvin. Kehoni oli vahva ja kesti kaiken. Myös henkisesti olin pärjännyt kaiken tämän kanssa yllättävän hyvin. Ja päivä päivältä ajattelin sairautestani aina vähemmän. Elin oikeastaan täysin normaalia elämää, mitä ikinä se normaali sitten tarkoittakin. Minun normaalini kuuluivat lapseni ja lapsenlapseni, rakas veljeni perheineen. Jokaisella oli elämässäni erityinen paikka, samoin läheisillä ystävilläni ja työtovereillani. Joulu lähestyi ja maailmassa ympärilläni oli niin paljon kauniita asioita, jotka saattoi huomata. Uusi talvipäivä oli alkanut ja tiesin jo aamulla, että tästä tulisi hyvä päivä. Ensimmäinen joulu. Ensimmäinen joulu. Oikeastaan kyse ei tietenkään ollut ensimmäisistä jouluista. Vai oliko sittenkin? Olin tottunut valmistautumaan joulun ajoissa ja nauttimaan kaikesta siihen liittyvästä touhusta. Vuosikymmenten varrella oli mahtunut lapsuuden jouluja, joista minulla on hyvin lämpimiä ja rakkaita muistoja. Paljon ihania muistoja on myös ajalta, jolloin omat lapseni olivat pieniä. Ja nyt lapsenlapset toivat joka vuosi uudelleen ja uudelleen esiin sen maagisen joulutunnelman sekä kaikki kauniit muistot menneiltä vuosilta. Mutta miksi ensimmäiset joulut? Ensimmäiset joulut siinä mielessä, että tänä vuonna minun täytyi mukauta hieman aikataulujani, määräyksiä, lääkkeitä, hoitoja ja myös omaa jaksamistani. Samalla piti olla valmis siihen, että suunnitelmat voisivat muuttua viime hetkellä. Entä sitten?
Suuressa mittakaavassa kaikki oli kuitenkin hyvin. Olin tullut siihen tulokseen, että ei kannata liika miettiä, vaan voi unohtaa kaikki pienet ongelmat ja keskittyä tärkeisiin asioihin. Välillä miettin, miksi tällainen ymmärrys tulee vasta silloin, kun elämässä tapahtuu jotain suurta, odottamatonta ja jollain tapaa peruuttamatonta. Tavallaan se on kuitenkin luonnollista. Kun kaikki on hyvin, ei tarvitse miettiä, mitä kaikkea voisi tapahtua. Enemmän iloa ja rauhaa, ystävällisyyttä, ymmärrystä, kärsivällisyyttä, avuliaisuutta ja rakkautta. Se on joulu. Kun joulu oli vietetty, oli aika astua uuteen vuoteen. Uusi vuosi, uudet ajatukset. Vai sittenkin vanhat, jotka seuraavat mukana edellisestä vuotesta. Olinhan minä itse kuitenkin sama ihminen ja samassa paikassa, vaikka vuosiluku oli vaihtunut keskiyöllä. Vuoten vaihteessa me yleensä katsomme taaksepäin menneeseen vuoteen, millainen se oli ja mitä odottamme uudelta vuodelta. Minulle mennyt vuosi oli ollut raskas, koska se oli tuonut mukanaan useita peruuttamattomia hetkiä, joiden kanssa piti jatkaa eteenpäin koko loppuelämä. Vakavia asioita ei kuitenkaan kannata koko ajan ajattella, eikä pelottavaa ja raskasta tunnetta jatkuvasti kantaa sisällään. Se ei tarkoita, ettemme välittäisi tai ottaisi huomioon tapahtuneita asioita. Päinvastoin, se antaa mahdollisuuden jakaa ja säästää omia voimavaroja ja käyttää niitä silloin, kun tilanne sitä oikeasti vaatii. Olin mielestäni edelleen pärjännyt aika hyvin puoli vuotta sitten saamani syöpädiagnoosin kanssa. Olin tehnyt kaiken juuri niin kuin lääkärit olivat sanoneet ja suunnitelleet. Olin selvinnyt hyvin myös sytostaatihoitojen sivuvaikutuksista. Olin päättänyt, ettei pienistä ongelmista tarvitse tehdä itse suuria. Jos vointi oli huono, yritin kestää sen kärsivällisesti, koska eihän siinä tilanteessa olisi muuta vaihtoehtoja. Mahdollisimman rauhallinen asenne oli aina auttanut ja pitän itseäni edelleen terveempänä kuin monet täysin terveet ihmiset. Tärkein oppi tällä matkalla on ollut se, että olen oppinut erottamaan todelliset ongelmat turhista huolista. Uudelta vuodelta odotin tietenkin kaunista kevättä, lomaa Algarvessa, matkaa Kanadaan, uusia haasteita ja ennen kaikkea sitä, että minulla olisi voimia tukea auttaa niitä, jotka tarvitsevat apua minua enemmän. Uusi vuosi oli alkanut ja vaikka kaikeen ei voi itse vaikuttaa, loppujen lopuksi hyvin paljon riippuu meistä itsestämme. Jotkut asiat olivat jo tapahtuneet. Ei ollut mitään järkeä kuluttaa itseään miettimällä, miksi. Siihen ei ole vastausta. Parempi oli aloittaa jokainen uusi päivä iloisella ajatuksella, miten kaunis elämä on. Olin kuitenkin edelleen omaan elämäni koordinaattori ja suunnittelija, vaikka tietyt aikataulut oli lääkäreiden toimesta jo päätetty. Minun tehtäväni oli vain sovittaa ne oman elämään ja jatkaa matkaa. Hyvää uutta vuotta kaikille sydämestäni. Jos jokin päivä on erityisen raskas, muistakaa,
Se on vain yksi päivä, ja huomisen mennessä tämä hetki on jo ohitse. Tulossa oli vielä viimeinen, eli 6. sytostaatihoito. Olin taas tutussa paikassa, liiankin tutussa. Sairaala, poliklinikka, sytostaatihoitoyksikkö, suurin osa hoitajista, toimenpiteen kulku ja heti hoiton jälkeen ilmenevät voimakkaat ja äärimmäisen epämiellyttävät sivuvaikutukset. Kaikesta huolimatta olin rauhallinen mennessäni sytostaatihoitoon, vaikka tiesin tarkalleen, että mieluummin en menisi. Ja silti menin, koska sisimpäni sanoi, että se oli juuri nyt oikea päätös. Typerä, paradoksi vai tietoinen järkevä valinta? Sisäinen ääni ei erehty. Minun piti vain oppia kuuntelemaan ja ymmärtämään sitä entistä paremmin. Sytostaatihoidon pahin ja vaikeimmin sietettävä sivuvaikutus oli edelleen neuropaattinen reaktio. Kylmä herkkyys kasvoissa, käsissä, jaloissa. Silti ihmettelin joka kerta, miten juuri hoitopäivänä ulkona oli talven nähden poikkeuksellisen lämmin sää, lähes nollan tuntumassa, ja pääsin aina hyvin kotiin hoidon jälkeen, paitsi toisella kerralla, kun tilanne oli todella hankala. Mutta sekin oli jo historia, koettu ja unohtettu. Kerrottuani hoitajalle kaikki sivuvaikutukseni ja niiden keston, hän soitti varmuuden vuoksi päivystävälle lääkärille ja kysyi, pitäisikö oksaliblattiinin annosta vielä vähentää. Päätyimme kuitenkin yhdessä siihen, että todennäköisesti kestän myös tämän viimeisen hoitokerran, sillä lääkeannoksella, jota oli jo aiemmin hieman laskettu. Tietysti kestin, vaikka tiesin jo etukäteen, että ensimmäinen viikko ei tulisi olemaan maailman paras. Juuri niin siinä kävikin. Rankka viikko. Joka aamu itselleni vakuuttelua, että huomenna olisi parempi päivä, ja muistutus siitä, ettei tilanne ollut läheskään pahin mahdollinen. Aina oli joku, jonka tilanne oli vielä paljon vaikeampi kuin omani. Kylmän arkuus häiritsi toki arkea, varsinkin kun ulkona oli kunnon pakkastalvi. Välillä tuntui, että se oli täysin sietämätöntä. Jopa jääkaapista ruoan ottaminen sattui sormiin. Mutta toistin itselleni papukaijan lailla, että olin selvinnyt tähän asti ja selviäisin jatkossakin. Se auttoi, koska kaikki meni omalla painollaan, eikä valitettavasti kukaan voinut lievittää tai poistaa näitä sivuvaikutuksia. Pian oli taas tulossa teettekuvaus ja tammikuun lopussa lääkärikäynti. Katsoin ja odotin, mitä tulevaisuus toisi tullessaan. Sytostaatihoito 6 kertaa oli nyt historia, ja minulla oli kaikki hyvin. Ensimmäisestä leikkauksesta tuli 7. helmikuuta tasan puoli vuotta, ja heti oli alkamassa uusi vaihe. Helsingin Meilahten sairaalan leikkausosastolla. Tuolla hetkellä minulla ei ollut aavistustakaan, missä järjestyksessä asiat tapahtuisivat, kuinka kauan olisin tällä kertaa nukutettuna tai kuinka pitkään koko leikkaus kestäisi. Rehellisesti sanottuna, sillä ei ollut siinä hetkessä minulle mitään merkitystä, koska nukuin joka tapauksessa rauhallisesti sen ajan. Minun tehtäväni oli olla aamulla oikeaan aikaan, oikeassa paikassa. Oma osuuteni alkoi oikeastaan vasta siitä hetkestä, kun avasin silmät leikkauksen jälkeen.
Aivan kuten ensimmäisenkin leikkauksen jälkeen, tavoitteeni oli nopea toipuminen ja ajoin jälleen noudatta täsmälleen lääkäreiden ja hoitohenkilökunnan ohjeita. Edellisellä kerralla nämä toimi erinomaisesti ja uskoin, että niin tapahtuisi tälläkin kertaa. Koska kaikki sytostaatihoidon aiheuttamat sivuvaikutukset olivat nyt melko poissa ja pystyin olemaan ulkona myös hieman kylmemmillä pakkasilla, olin viettänyt viime aikoina paljon aikaa ulkona ja nauttinut siitä todella. Talvi oli kaunis, mutta odotin jo kevättä. Ennen tuota kaunista kevättä oli kuitenkin vielä edessä nopeita tapahtumia, joissa minä olin päähenkilö, mutta joiden käsikirjoitusta en voinut ennakoida enkä tapahtumia ohittaa. Kaikki tapahtui tietyssä järjestyksessä ja minä kuljen rauhallisesti sen mukaan. Tämänhetkinen mottoni oli, huominen saapu huomenna, ja siitä eteenpäin alkaisi jälleen uusi vaihe. Kiitos kun kuuntelit ja tervetuloa kuuntelemaan seuraava jaksoa.